Tarjousmakkaraa 200 grammaa. Palana vai siivuina, saatana? Palana, kiitos. En aika mitä kielenkäyttöä. Tästä me teemme kyllä valituksen. Olkaa hyvä, perkele. Saisiko olla jotakin muuta, helvetti? Juu, suolakurkkuja. Aha, mitenkä monta kappaletta, helvetti? 3, kiitos. Oh, pojan kusi, kun meinas tippua lattialle koko kurkkupussi. Nainen. No, saisiko olla sitten jotakin muuta vielä? Perkele. Jauhelia. Anteeksi nyt, kun en oikein kuullut. Miten pirun paljon sitä jauhelihaa oikein piti olla? Puoli kilo, helvetti. Annaanko tätä tavallista vai sitä vitun paistia? Laura. No, sitä saatanan tavallista, jollei se ole helvetin rasvasta. Ei, kyllä tää jumalauta on ihan helvetin hyvää. Kuinka paljon? No saatana. Pankaa nyt helvetti koko perkeleen kilo siihen vitun pakettiin. Olkaa hyvä, saatana. Kiitos, perkele.